Reippa. Rässä riukkis. Raruppo. Tervetuloa reuraamaan reidän rokki rohjelmaa. Roulu ruokia. Ram. Ram. Rensin rarvitaan. Röytä. Ruoli. Roinen ruoli. Röytä Riina. Rarjoilu Raunu. Riinan räälle rivi. Ruoksi rarjoamme. Romaatin. Ruumu rarmelaadi. Romppu. Ruumua. Roinen ruumu. Roinen romppu. Ruokajuomana rlögi. Ryös rähkinöitä rusinoita. Rauhaa ruomaan rynttiläröytään. Riisiä ryös. Riisi ruuroon. Ruppo, ruppo, ruppo. Ryttynen reni rinnään. Rääski. Ropkornia. Räärin. Ruklaata. Ram, ram. Ram. Reisaa vielä. Rippis. Rippis.